Hei! Ethän suorita tätä stuntteja ilman asianomaista tulityökorttia. Sen ilmeestä näkee, että se ansaitsee. Poltetaan se. Kyllä. Tämä on nyt uhri. Tikut on paskoja. Heitä ne sinne. Noniin. Pois. Kaunista. Se on. Niin pitkät vuodet kuin tuo yksisarvinen olikaan sänkyni alla. Joka päivä, joka yö kun sen päällä sängyssäni makasin. Toivoin vain tätä hetkeä ja sen tapahtumista. Elikkä vähän kyllästyttiin tää, kun tässä kestää liikaa. Pistään tohonkin tahansa. Juu. Wow. No niin. Nyt. No parempi kuin Indiana Jones. Sen pää on tyhjentynyt. Vain silmäkuopat on jäljellä. Katsokaa sitä. Hän romahtaa. Tää oli onnistunut. Nyt kyllä. Emme epäonnistuneet uhraajina. Kunnian kulaa. Oi vitsi, kato tätä savua. Joo. Pitäisikö tää jotain? Ei. Toi on tommonen niinku poltetaan kumia takapihalla savu. Mä en oo varmaks toi hyvä. Noi lehdet ruskistuu tässä. Voinko mä sammuttaa tuon? Juu, sammutetaan. Vedelläkö? Joo, vedellä. Venä mä settaan tän tähän. Ai. Se oli aika lailla siinä sitten. Hyvä hupraus. Vaikka itse sanonkin. Niin. Sitten alkaa siivous. Juu. Loppikäy.